Loistavaa. Takana on D-rakennus, eli pääovet. Pääovet, niin sanotut pääovet, joo. Tuolla takanamme on parkkipaikat. Tästä kuljetaan yleensä kouluun. Silloin kun kuljetaan. Silloin kun kuljetaan. Lähetään. Joo, Liina vedä sä meidät sellaisen lappu. Ai ja mulla on lappu. Mulla on tämä hieno lappu. Täällä on nyt vähän remonttia, täällä on syksyllä ihan erinäköinen. Hiukan remonttia, ei paha. Älkää antako sen häiritä. Mennään kattelemaan. Tässä on vastuullinen vastuututori Miisa. Toi leikataan pois. Ei tätä kukaan osannut leikata, että näille mennään. Pistetään se ihan suoraan. No niin, ensimmäisenä kun tullaan pääovista, niin tästä löytyy Miinsa pois edestä. Infopiste. Info. Josta saa muun muassa salikortit, jos haluaa liittyä koulukuntosalille. Silloin kun ne sattuvat olevan paikalla. Kyllä. Tässä on Aino. Nähäs. Täällä on meidän huippukahvila Dexi. Täällä näin. Hyvin onko toisan näköistä? Siitä saa oikein hyvää ruokaa. Kyllä. Toinen lounas. Kyllä. Niitä tosiaan on täällä useampi kipale. Xistä tai D-rakennuksesta pääset suoraan X-rakennukseen. Lukusali. Tällainen. Siellä on lehtiä. Eri ammattiliittojen lehtiä ynnä muita. Mukava hengailupaikka. Tässä on Elias. Ja tässä on Mikko. Että saa rauhoittua. Kyllä. Hiljaista on saa rauhoittua lukea lehtiä. Mamokin toimisto. Mamok on meidän oppilaskuntayhdistys. Sieltä saa muun muassa lukuvuositarroja ja opiskelijakortteja. Tuutorointia. Ja haalarit. Tällaista. Tuutorit tulee tuolta. Kyllä. Me luodaan siellä. Rakennetaan palapalalta pienistä. Toisin sanoen täällä Pähkinänkuoressa. Mamo. Kyllä. Siellä toisin sanoen tuolla löytyy opintotoimistot, Tällaista. hakutoimistot ja kaikki sellaiset tarpeelliset asiat. Kaikki mitä tulet tarvitsemaan Kyllä, löytyy täältä tältä löytyy. käytävältä. Noin, opintotoimisto. Aina. No, opintotoimisto löytyy tämän oven takaa. Siellä voit ilmoittautua kursseille, uusintatentteihin. Saat läsnäolotodistuksen, että olet koulussa, opintosuoritusrekisteriä, jos tarvit johonkin tulostella, niin ne kirjoittaa ne ja tälleen näin. Kiva paikka. Kaikki Ystävällisiä ihmisiä. Selvä. Apuva. Kiitos. Nyt me ollaan tässä 3. kerroksessa. Me tultiin tuolta Dexin edessä olevista pääportaita pitkin tänne ylös. Ja sitten täältä käytävältä, eli X3, löytyy opettajien huoneet, jotka siis ovat sosiaali- ja terveysalalla opettajina. Kyllä. Kiitos. Tässä pääsykokeistakin tuttu A-rakennus. Täältä löytyy paikat tuolta noin. Ja tässä teidän pääsykokeiden aikana on tällaista pientä remppaa, mutta toivottavasti syksyllä päästään aloittamaan kivemmistä tunnelmista. No niin, nyt me olemme täällä A-rakennuksessa ja osa teistä on tällä hetkellä tuolla kampussalin teoriakokeessa, jos te mietitte, että mitä tuutorit tekivät teidän teoriakokeiden aikana. Tämä ei jostain syystä tarkenna Mikko ja Miisa, ne on sen verran sekaavia ihmiset. Ei suostu. Ei suostu, ehkä on ihan parempikin. Ettei Parempi niin. No niin, eli tänne sitten tullaan silloin, kun te syksyllä tulette tänne samaan paikkaan. Ja täällä kampussalikahvissa on parasta kahvia ja myös halvinta kahvia. Se on ehkä kaikki mitä tarvitsee tietää A-salista tai A-rakennuksesta. Kyllä. Kiitos Niina. Olette. Tässä on meidän opiskelijaruokala Kasarviina. Ja siellä saa ruokaa tämmöisellä kortilla tai sitten ihan opiskelijakortillakin vaan ja käteisellä, mutta täällä käy suurin osa oppilaista syömässä ja sitten Dexistäkin saa ruokaa tällä kortilla. Tällä samaisella.
Ja me käymme sitten ensimmäisellä viikolla luultavasti ostamassa teille kaikille tämmöiset. Se maksoi 3 € viime vuonna, mutta katsotaan paljon se maksaa tänne. Kiitos. Elikkä takanani näkyy U-rakennus ja keilahalli, Mikkelin ainut keilahalli. U-rakennuksesta löytyy kuntosali ja se on kyllä hyvä sali, siellä kannattaa käydä. Joskus ruuhkaa, että Koska se on opiskelijoille ilmainen. niin, koska se on ilmainen, joo. Mitäs muuta? Mitä sinne takana näkyy jää? Kasarmiina. Tuossa kasarmiina, tuossa. Täällä näin ja Niina siellä. Kasarmiina. Tuolla kaukana puitten siiviksessä näkyy A-rakennus ja siinä on tätä päärakennusta. Tää Siellä rakennusta. on parkkipaikka ja Mikpoli-sali ja kirjasto ja Kyllä. Mikpoli-rakennus. Kirjasto on muuten seuraavana. Kirjastoon. Elikkä tuolta tultiin äsken. Siellä on se kuntosali. Tuossa päärakennus. Täällä Aino ja Iida. Ja heidän takanaan on pääovet ja parkkipaikka. Tänne olemme menossa. Kirjastoon. Eli kirjastoon. Täytyy sanoa, että tulee ehkä olemaan tärkein rakennus koko opiskeluaikana, koska tarvitaan oppikirjoja. Kyllä. Sinne siis. Tässä on kirjaston ovet. Siinä on kirjasto, mutta ei mennä nyt sisälle asti, koska teille tulee sitten olemaan opintojen alkuvaiheessa erillinen kirjastoinfo. Mutta se on erittäin kiva, laaja, oikein hyvä kirjasto. Takana sitten näkyy tuolla Mikpoli-sali. Tuo punainen rakennus on Mikpoli. Ja sitten tuossa on myös niin. Tervehdys taas. Aino jälleen täällä. Joo, minä täällä. Tässä takana näkyy parkkipaikka. Iso kasarmin kenttä, mutta on tärkeää, että parkkeeraa siististi ja mahdollisimman tiiviisti, koska autoja on paljon ja aamulla on ihan hirveetä etsiä autolle parkkipaikkaa, kun ei löydä. Plus kannattaa noudattaa noita Niin, sano niitä vaan. liikennemerkkejä, koska täällä kiertää parkkipirkot aika kyllä. usein. Helposti saa sakkoa. Kyllä. Ja eipä siinä muuta kuin Parkkeeratkaa nätisti. niin. Kiitos. Takana näkyy Xinnovaatiokeskus. Siellä yritykset ja opiskelijat kohtaa. Ja se on myös itseopiskelutila, siellä on tietokoneita ja isoja luokkia ja vähän pienempiä luokkia, missä voi pitää palavereja. Joo, sellaisia. Joo, sellaista Kiva siis. tila. Kyllä, Kannattaa käydä. kannatan. Eli Xinno löytyy siis. Tuolla on parkkipaikka, päärakennus. Se on uusin tila, mikä meillä on. Kyllä. Tuolla on A-talo, F-talo ja sitten on Xinno. Tervetuloa Xinnoon. No niin, eli nyt ollaan F-rakennuksessa, takana jää A-rakennus. F-rakennuksesta löytyy terveydenhoitaja, koulupsykologi, koulukuraattori ja lääkäri. Et sinne jos tarvitsee mennä, niin sinne voi mennä. Siellä on aamuvastaanotto opiskelijoille. Eli toisin sanoen opiskelijaterveydenhoito löytyy F-rakennuksesta. Kyllä, ja hyvä hoito onkin. Oikein hyvä hoito. Loistava. Lähdetäänkö seuraavaksi Lapparalle? Seuraavaksi mennään Labrialle, eli tonne noitten autojen taa. Iida, missä ollaan? Nyt ollaan Labralla. Täällä järjestetään erilaisia opiskelijabileitä ja erilaisia tapahtumia. Tämä on tämmönen vähän vanha, mystinen, valkoinen puurakennus täällä kampuksen perällä. Reunamilla. Kyllä. Tervetuloa elämään sosiaalista elämää. Tervetuloa aloittavien bileisiin.